Elikkä mä oon pitkän linjan hyvin kokenut ohjelmistoarkkitehti. Ja mun osaaminen on niin laaja, että sen selittäminen lyhyessä ytimekkäässä lauseessa on mahdotonta. Eli tässä on nyt mun koodaama SaaS-sovellus, eli pilvisovellus, joka on julkisessa pilvessä. Ja tämä asennetaan sinne julkiseen pilveen sisäänrakennetusti, eikä hostata omalla palvelimella, joka on riski tilaajalle, koska omalle palvelimelle on helppo tehdä tietomurto, jos niin kuin toimittajan tietoturvaosaaminen palvelimen ylläpidossa ei ole hyvä. Ja sitten siellä voi olla ohjelmistoja vaikka todella isoiltakin yrityksiltä, jossa toisinaan on tietoturva-aukkoja, jotka mahdollistaa koko sen palvelimen pääkäyttäjätunnuksien saamisen haltuun, ja sitten tehdään semmoinen temppu, että sen palvelimen pääkäyttäjältä poistetaan sudo-oikeudet sen root-käyttäjältä, jolloin se ei pääse korjaamaan sitä kaapattua palvelinta, jota käytetään sitten vaikka Microsoftia vastaan palvelunestohyökkäykseen yhtenä osana laajamittaista palveluhyökkäystä. Ja sen kautta lähetetään roskapostia ja kaikkea, koska multa esimerkiksi pääkäyttäjänä on poistettu sudo-oikeudet mun root-käyttäjältä, niin mulla ei ole oikein minkäännäköistä hallintaa siihen palveluun, että ainoa keino pelastaa tilanne on ottaa sen palvelimen vuokrafirman ylläpitoon yhteyttä, ja sitten se asennetaan safe mode tilaan se koko Linux Ubuntu, ja siihen sen kovalevyksi pistetään tämmönen hyvin kevyt Linux-distro Imake, jolloin kaikki tiedostot, mitkä sieltä pitää pelastaa, kopioidaan safe modessa toiselle niin kuin paikalliselle tietokoneelle, jossa menee aikaa riippuen internetyhteyksistä. Mulla on 1000 meganen internetti, niin ei kestä kauaa niiden tiedostojen lataaminen sieltä omalle koneelle, mutta siirtäminen, koska yksityishenkilöt ei saa symmetristä 1000/1000 megasta tai 2000/2000 megasta, vaan niitä saa yritykset. Kuluttajaliittimissä on vaan 150 meganen uploadi, vaikka downloadi olisi 2000 meganen. Ja sitten yrityksille on mahdollista saada 10 gigaa symmetrisiä maksimissa, missä upload ja download on molemmat 10 gigaa. No, se siitä. Elikkä nyt kun on tekoäly tullut, niin kielikäännösfirmoja ei enää tarvita näissä ohjelmistokehityshommissa. Eli kaikki nämä kielituet mä pystyn tekemään tekoälyllä. Mun tarvii vaan osata perusasiat United Kingdom englannista ja United States englannista ja suomen kieli. Muita kieliä mun ei tarvii osata, ei edes ruotsia. Osaan mä nyt ruotsiksi sanoa ja Keettar Matti, mutta se jää niin kuin aika paljolti siihen. Ja Tanskasta, Kiinasta ja tämmöisistä ei ole niin kuin mitään hajua. Täällä on niin kuin traditionaalista Kiinaa, painetaan vaan tästä, nyt tässä on kiinankielinen versio. Kaikki täällä on kiinaksi. Paitsi sitten näiden issueiden nimet ja tikettien nimet. Sitten voidaan vaihtaa Taiwanin kieli, Kroatia, Kreikka, Tanska, Saksa. Tämä on niin kuin saksan kieli, mutta vaan tuolla Alankomaiden saksa. Sitten Iso-Britannian englanti. Niissä on pieni vipahdeero verraten tähän Yhdysvaltojen englantiin, kuten huomaatte. Sitten eesti eli viron kieli. Sitten perinteinen suomi, ranska, saksa, ihan niin kuin tämä oikea saksa. Sitten Unkari, Islanti,
Italia, Japani, sitten Pohjois-Korea, Norja, tää oli Puola, Portugalia kieli Brasiliassa, eurooppalainen portugalin kieli, Romania, Venäjä, Serbia, Slovakia, Slovenia. Sitten tuossa on Espanja, Ruotsi, sitä mä en kovin paljon osaa, ehkä jotain ihan perusjuttuja, mutta se on niin onnottomalla tasolla, että mua ei kyllä ruotsin kielen tulkiksi tai miksikään ruotsin kielen puhujaksi kannata palkata. Turkki, Ukraina ja Vietnam. Noin. Pistetään nyt tästä vaikka toi United States takaisin. Ja miten tää toimii? Eli täältä voidaan joko valita projekti. Nyt se vähän aikaa latailee, näkyy latausikkuna. Nyt se latasi vain tämän projektin ikkunaa. Tähän pitää vielä koodata semmonen nappula, että tää saadaan semmonen rasti juttu, että saadaan niinku tyhjennettyä tähän tää all niinku yhtä nappia painamalla. Tämä tietysti web-selain käyttöinen sovellus johtuu teknisistä syistä, kun tämä toimii pilvessä, niin vähän hitaammin kuin omalle palvelimelle asennettu kone silloin, tai siis sovellus, kun puhutaan niin kuin vaikka Java-sovelluksesta, joka lataa tietokannasta, niin ne lataa vähän nopeammin nämä issuet kerralla. Sitten tähän voidaan myös laittaa niin kuin hakusana, jolloin se niin kuin suodattaa kaikki tuolla alkavat projektit. Noin. Sitten täällä on toimintoja. Tosta voidaan exportata Exceliin. Sitten avataan se Excelissä. Mä en sitä avaa. Eli kaikki näiden kahden issuen tai tiketin työtunnit lähti Exceliin. Tästä voidaan ladata lisää. Nyt se latasi tänne loputkin järjellä tai nämä issuet tänne samalle sivulle. Ja sitten kun tänne syödetään täältä Create-nappulasta lisää issueita, vaihdetaan siihen vaikka taski do so me ting async to me create. Noin, sitten painetaan refreshia. Ja sitten load morea. Se tuli nyt jonnekin, tuohon tuli se issue. Miten tähän syötetään tunteja? Klikataan vaan tosta ja sitten aletaan syöttää numeroita ja tabulaattorilla aina liikutaan. Tää vielä vähän pukittaa, että se ei aina joka kerta numeroa tallenna näköjään. Sitä pitää korjailla ja fiksailla, koska jos tässä on liikaa pukeja, niin sitten se vaikuttaa siihen, että ostaako asiakas tän vai ei. Ja sitten tuosta painetaan vaikka enteriä. 2. Ja siihen laitetaan tee jotain. Noin. Ja painetaan save per clock. Nyt se tuli tonne. Näistä voi sitten editoida. Se tallentaa tälleen nyt vähän hölmösti. Tätä pitäisi korjata nyt, että vasta kun kirjoitus lopetetaan kokonaan, niin se tallentaa eikä tulleen kesken, koska toi pukittaa, jos ei asiakas tiedä, niin se pukittelee liikaa ja se ei tykkää tästä sovelluksesta. Tuolta vaihdetaan ja sitten, että voidaan tietää, että onko tämä niin kuin johonkin lisään
työtunti lisään perustuvaa työtä, niin laitetaankin se tuonne 3 aikaan yölle tehtäväksi työksi. Ja koska se oli perjantai, niin siitä tulee perjantain yölisä. Sitten jos laitetaan tuohon 3. lauantai yölisä tulee tohon tuntiin, 4 tuntia lauantain yölisää, ja tää oli sitten, laitetaan se vaikka tästä 1 alkamaan, niin tuohon tulee sunnuntai-lisä nyt sitten. Ja sitten tänne voidaan tietysti kirjoittaa silleen, että niin kun lisätään vaikka tänne nyt perjantaihin, ootas nyt, perjantai, niin tuohon lisätään 8 ja sitten siihen vaan kirjoitetaan kommenttiin, että ATV, eli nyt toi on niin kuin tietyillä aloilla tämä Pekkanen, eli ajantasausvähennys. Mutta tähän pitää kyllä koodata vielä semmoinen lomake, että kato, kun nämä duunarit ei välttämättä tiedä laajamittaisesti työlainsäädännöstä mitään, kun ne on saattanut jättää ammattikoulussa sitten tunteja väliin tai ei ole kuunnellut, niin sitten ne ei tiedä mikä on ATV tai Pekkanen ja miten kaikki yölisät ja tämmöiset tulee. Tähän pitää koodata vielä erikseen semmoinen lomakesysteemi, missä sitten on vähän tarkemmin, että ne ATV ja kaikki lisät niin kuin merkitty silleen, että se joku systeemi täällä vielä opastaa sitä työntekijää. Sitten tosta voidaan poistaa. Sitten tuohon pitäisi koodata kyllä vielä modal window. Tostakin voidaan lisätä työtunti. Täällä on kommentit, niitä ei ole vielä lisätty descriptionia. No, täällä on sitten nämä manage timesheet. Tää nyt listaa ton verran. Siellä on nyt kaikki issuet valmiina, vaikka tässä ei nyt oletuksena ole, kun load mode-nappia on painettu. Ja täältä valitaan tarvittavat issuet, tunti, kortti ja sitten vaan painetaan save. Nyt täällä on custom tunti se kortti syötetty, sitten painetaan load. No nyt se valkkasi tähän niin kuin valmiiksi nämä issuet. Aha, tää vielä pukittelloo. Tää vähän korjailla tätä, koska tää on nyt jo ehditty pistää julkaisuhyväksyntä jonoon tuonne Atlassianille, mutta tätä pitää nyt vielä korjailla, kun tässä on pukeja, kun mulla on kauhea kiire saada tää valmiiksi, että rupeaa saamaan tuloja tästä. Niin sitten tässä on nyt niin kuin custom timesheetiin eli valittu käyttäjäkohtainen timesheet, mitkä kuuluu tähän, ja sitten nämä voidaan täältä exportata taas Exceliin. Tästä voidaan sitten ilman selainlatauksia. Tämä on tärkeää, että ilman selainlatauksia voidaan täällä tälleen niin kuin aina liikkua. Ja sitten tämäkin on tärkeää, että tämä on ilman selainlatauksia. Ja sitten lokalisaatio. Tuolla on dashboard. Pitää vielä niitä korjata, että tuossa on Alankomaan saksan kielinen toi dashboardi. Ja tässä on Amerikan englannin lokalisaatiolla päivämäärä ja tuossa sitten tuli taas Britannian englannilla Suomen lokalisaatiolla päivämäärät. Noikin pitäisi korjata, että kun kaikissa maissa on vähän omat lokalisaatiot näille päivämäärille ja niin edespäin. Noin. Kiitos kun katsoit tämän videon.